1-0. Vaihto 1-3. Kolme. Vasen puoli. Kolme. Vaihto 4-3. Syötö vaihto tasan 4. Vaihto 5-4. 5-4. Syötön vaihto 5-6. Syötön vaihto 7-5.
on 5. Viisera pallo. Erä Samuli Antikaiselle 11-5. Thank you.
Vaihdon vaihto 1-2. Vaihto tasan 3. Neljä. Viisi neljä. Neljä. Syötön vaihto 5-6. Vaihto 7-5. Vaihto 8-6.
8. Vaihto 9-8 eräpallo. Lilja syöttää 0-0. Thank you.
1-5. Kaksi. Syötön vaihto 3-7. Vaihto 8-3. Syötön vaihto 40 eräpallo. Oikea puoli. Vasen puoli.
7. Neljäs erä, Samuli johtaa 2-1, syöttää 0-0. Sieltä vaihto 1-2. Sieltä vaihto 3-1. 3-1. Mä en nähnyt. Sieltä vaihto 2-3. Mä en nähnyt sitä. Kolme. Sieltä on
Vaihto 4-3. Vaihto tasan 4. Vaihto 5-4. Vaihto 5-6. Vaihto 7-5. Oikea puoli 9-5. Kymmenen 5 eräottelupallo.